Hyvät ystävät, jotenkin tykkään olla lähempänä teitä. Joskus tuo saarnapönttö erottaa teistä. Haluan olla ihan tavallinen, koska olen tavallinen. Kiitos menneistä vuosista teidän kanssanne. Tänään näiden hävittäjälentäjien, Hornetien lennot meidänkin päällä kuuluu kovaa. Kaiken tämän keskellä minä haluaisin nyt meidän pysäyttää tänään eräsen kaikkein tärkeimpään asiaan. Niitä kaikkein tärkeimpiä asioita on monta. Nyt yksi niistä on iankaikkinen elämä taivaassa Isän luona. Tämä koko homma, tämä ei ole näytelmää tässä, vaan me olemme matkalla sinne. Ja sen tähden mä tuossa voin sitten välillä ottaa taas tuon kitaran. Ja nyt jos tämä onnistuu näin, mä tällainen istun välillä ja välillä seison. Jeesus käytti monenlaisia esimerkkejä. Paavali ja Vanhan testamentin profeetat käyttivät melkoisia esimerkkejä. Yksi nukkui kyljellään pitkät ajat. Ja taas toisella joku teki muuta ihmeellistä. Mutta nyt tänään haluaisin meidän miettivän hetken kaiken tämän keskellä matkaamme Isän luo. Ja otan esimerkiksi auton. Jos Jeesus eläisi nykyaikaa, hän olisi ottanut puheisiinsa auton. Hän otti sen ajan asioita ja vertasi niitä eri asioihin. Ja nyt, hyvät ystävät, tämä juttu, mä mietin sitä pitkään ihan. Ja Josefina on tainnut kuulla sen joskus Kouvolassa jo kerran, tämän asian. Mutta mä kysyin ja pyysin taivaan Isältä, mitä minun pitää teille painottaa. Mitä minä painotin Kouvolassa, kun olen tämän joskus muutamia viikkoja sitten puhunut. Niin löytyy joitakin asioita. Mutta autolla ajamista. Kuinka monella teistä on ajokortti? Ja ei ihan kaikilla. Mutta nyt otan tämmöisen nyt esimerkin. Meillä uskovilla on auto, joka on uskon auto. Tai uskoauto. Nyt taivaan tien kulkijoilla pitää olla usko. Nyt tätä vertaan autoon, jolla matkustamme sitä tietä, joka on Jeesus Kristus. Ja mitkä asiat on huomioitava, kun autolla ajaa? Monet asiat, että kannattaa jarruttaa ajoissa. Ja sitten se, että taaksekin pitää vilkaista. Ja se tehdään peilillä, mutta minä jossain vaiheessa nuorempana tein näin ja kaikki autossa uusivat, iskä, kato eteenpäin. Niin. Autoon tarvitaan peili, jotta voidaan vilkaista taaksepäin. Jos siihen jää näin, metsään ajoi, ja mikä pahempaa toista päin nokkakolarilla. Siihen täytyy vain vilkaista. Tähän uskon autoonkin, kun me ajamme sitä. Ja sen tähden peili on tärkeä, mutta ei liian kauan katseltava. Ja sen tähden huomioidaan tämä seikka, kun nyt kuuntelette, mitä puhun lisää. Mutta kun puhutaan uskon autosta tai uskoautosta, niin se ei ole koskaan rakennettukaan, että
katsotaan menneisyyteen tuntikausia, vaan se on vilkaisun paikka, rohkaisun paikka. Sen tähden siinä ei ole peruutusvaihdetta, jolla voitaisiin korjata joku mennyt ja poistaa se mennyt sieltä. Mennyttä ei voi poistaa. No niin. Huomioikaa tämä, olemme siis ajamassa päämäärää kohti. Silmät luotuina uskon alkajaan Jeesukseen. Ja sen tähden pyritään katsomaan pääasiassa eteenpäin, maailmaa kohti. Ja tämmöinen tärkeä asia, joka minulle valkeni, kun eräs henkilö vuosia sitten opettaessaan Raamattua sanoi, meidän paikka on siinä ratissa. Se ei ole Jeesuksen paikka, vaan meidän vapaa tahto. Jumala antaa ohjeet sanassaan tai opetuksen kautta, mutta Jumala ei istu meidän uskon auton penkille ja sano, että nyt mennään tästä, sulla ei ole mitään sanomista, minä määrään nyt tämän. Niin kuin ajatellaan näitä lentäjiäkin, ennen vanhaan oli aina se toinen henkilö siellä, joka antoi koordinaatin. Kapteeni sitten käänti sinne tavallaan sen koneen omistaja sillä hetkellä. Siis koordinaatit antaa Jumala, me käännämme itse sitä, menenkö tuonne vai en. Ja tällä tiellä tarvitaan tätä ymmärrystä, että laiskistetaan. Kyllä Jumala tämän sitten hoitaa. Varmaan hän sitten ihan selvästi vaan heittää mut siihen paikkaan. Ei, me olemme vapaatahtoisia persoonia ja Jumalan suurin ilo on se, että joku tottelee hänen koordinaatiota. Hän kääntyy oikeassa paikassa, lähtee eteenpäin. Ja tämä tie, autotie, tämä uskon autotie on juuri tätä varten meille annettu. Laivassakin me on paljon kauniita, hienoja lauluja, että tule Jeesus minun veneeni peräsimme ja käännä sinä sitä. Ei, hän vain antaa suunnat, minne mennä ja sinä ja minä käännämme sen itse. En tiedä, oletteko samaa mieltä, mutta pohdittuani tätä tajusin sen, että me emme ole robotteja, vaan Jumala haluaa, että me tajuamme, milloin käännytään, milloin mennään, mihinkin suuntaan. Ja tällä tavalla tämä uskon auton ajelu on mielekästäkin. Ei me voida siihen heittäytyä vaan ja nukkua ratissa. Jumala vie tässä minne mie. Minä vaan seuraan. Ja muistatte, kun Raamatussa on tilanne, kun oli eräs henkilö siellä, joka oli todella vanhurskas. Sielullinen tuli sanomaan, että tämmöinenkin on. Ja Jumalan luokse meni, ja kun siellä Jumalan pojat kokoontui Jumalan luokse, ja Jumala kysyi, että oletko huomannut? Siellä on yksi todella vanhurskas. Hän tottelee. Sitten tietenkin tämä keskustelu jatkui, mutta en ota sitä enempää. Niin, ja nyt tulen ehkä yhteen siihen tärkeimpään kohtaan tässä mun ajattelussa. Tai ehkä toiseksi kärken. Katsokaas, kun me ajamme sitä tietä,
joka on Jeesus Kristus periaatteessa. Niin, kun me katset vilkastaan taakse, niin huomataan, siinä on paikalleen jysähtänyt ihminen. Ja me löydetään tämä paikalleen jymähtänyt ensimmäinen Mooseksen kirja. Siellä on tarina Abrahamin ajoilta. Ja tämä on todella surullinen tarina. Viedessään enkeli heitä ulos sanoi, pakene henkesi edestä, älä katso taaksesi, äläkä pysähdy mihinkään koko tasangolla. Pakene vuorille, ette tuhoutuisi. Ei siis pysähtyä, siis älkäämme pysäyttäkö uskon autoamme, vaan liikkeessä eteenpäin. Äläkä pysähdy mihinkään. Jatka. Uskon eläminen, se on jatkuvaa toimintaa. Usko on toimintaa, se on verbi jotenkin jossain mielessä. Uskoa. Niin tämä on niin tärkeä. Tässä annettiin, kun oli Sodomasta kysymystä, niin enkelit sanoivat, pakene henkesi edestä. Pakene. Patsaaksi muuttuminen tapahtui kuitenkin. Tässä sitten käy näin. Loot sanoi, että en pysty kävelemään pitkälle vuorille, kun sinne piti lähteä. Voinko päästä tuohon pieneen kaupunkiin, jonka pystyn menemään? Ja he sanoivat, kyllä, teemme näin. Näetkö tuon mitättömän pienen kaupungin? Se on niin lähellä, että voin paeta sinne. Salli minun paeta sinne, että jäisin eloon, sanoo Loot. Ja tässä on eräs tärkeä tieto tässä jakeessa. Miksi hänen vaimonsa ei selviytynyt? Siis täällä 26. tässä 19. luku 26 sanoo, mutta Lootin vaimo katsoi taakseen ja muuttui suolapatraksi. Siis katsoi taakseen. Hän ei vain vilkaissut. Kaikki todistaa, vaikka täällä ei sanota sitä Raamatussa, että hän todellakin viivytteli. Hän aluksi näin, että toi ihana kaupunki. Meillä oli naisten komitea, ihana, me käytiin kaikissa hienoissa jutuissa yhdessä. Nämäkö minä joudun jättämään? Hän hidasteli. Hän lopulta pysähtyi. Tätä ei sanota siinä, mutta pakkohan se oli tapahtua, koska hän ei päässyt pakoon sitä rikki ja tuli kauheutta. Hän oli pikkuhiljaa jäänyt Lootista ja hänen tyttäristään. Mä luulen, että Lootin vaimo käveli takaperin, että olisi nähnyt tuolta. Tänne erämaa pieneen paikkaan. Siellä oli niin suurta ja hienoa. Pieneen vaikka tuollaisen uskovien ryhmään jäädä. Ihan tyhmää. Ja yhtäkkiä sitten kun tulikin tuli muuri sieltä, hänen täytyi olla siis siellä matkalla seisomassa taaksepäin.
niin, että hänet huomattiinkin. Hän ei päässyt pieneen kylään. Hei, mietitään tätä hetki. Me joskus ihmiset haluaa suuria asioita olevan ja niissä mukana. Pieni mitätön kaupunki olikin turvapaikka. Näin. Tämä nainen menetti kaiken. Sielun vihollinen haluaa romuttaa meidän uskoauton. Ja haluaa, että me katsotaan taakse. Voi, mitä mä olen jättänyt. No, ihan siistiä. Tämä uskovien homma ei ihan nyt ole mun genreäni, mun juttujani. Tämmöinen pikkuhomma, pieni kirkko, pikkusia asioita. Mä haluan jotain isoa. No, ei kaikki tätä tietenkään näin ajattele. Ne vaan liukuvat. En mä jaksa kävellä tässä kovaa. Ja yhtäkkiä tapahtuukin niin, että usko kuolee. Uskon auto romuttuu. Se ruostuu. Sitä ei käytetä. Se jää. Ja matka isän luokse keskeytyy. Ikävä kyllä lopullisesti monilta. Ja tämä asia on minua puhuttanut. Taivaan iskä, anna mulle armoasi. Tahdon mennä perille asti. Tahdon olla sun luonasi sinun syvissäsi kerran. No niin. Edelleen, every now and then, aina silloin tällöin mä sanon tällaisen, että muistetaan tämä, että emme katso liikaa taaksepäin. On monenlaista ikävääkin siellä. Sieluvihollinen haluaa romuttaa meidän uskon auton ja sanoo, että jääköön toi. Ei ole mun juttu lienee. Mutta vielä sanoo, näitkö, mitä siellä mennessä oli? Oli hyviäkin juttuja justiin, pääsi menemään minne vaan. Kukaan uskova ei ollut aina koko ajan katselemassa, mitä mä teen. Mutta näin. Sielun vihollinen, hän ei tykkää uskon autoista. Hän haluaisi antaa hienoja Ferrareja ja kaikkea. Ja valehtelee. Hei, se on niin kuin Ferrari jonkun Volvon rinnalla. Toi sun uskosi, mitä se on sulle tuottanut? Kaiken aikaa aina vaan pitää, että ei saa tehdä sitä eikä tätä. Sielunvihollista aiheuttaa monen ihmisen pysähtymisen ja heidän muuttumisessa suolavatsaaksi. Ja tästä on seurauksena niin paljon monia ikäviä asioita, mitä maailmassa tapahtuu. Avioerot, kaikenlainen likaisuus. Jopa niille, jotka ovat olleet kerran matkalla isän luo. Eräs henkilö kertoi minulle tästä eräshenkilöstä. Oli ollut uskova ja mahtava. Oli semmoinen älykkö, mutta oli löytänyt Jeesuksen. Niin nyt sitten yhtäkkiä hiroilee ja niin saastaa, että päästään suustaan. Että kauhistutti. Tämä on nyt tällaista negatiivista vähän. Tulee vielä multa vähän rohkaisevampaa. Mutta hei, tämä on niin tärkeä asia pysyä tiellä, ajaa uskonautoa, pitää uskonauto kunnossa käyttämällä sitä. Ja niin,
Laitetaanpa tuossa tuo paperi taas syrjään, että nyt kun me ajetaan uskon autoa, niin sehän sisältää sitten vaaroja, koska sielu ei tykkää siitä, että me ajamme sitä. Ja siellä on muutamia asioita joskus, kun me ei nyt pysähdytäkään, mutta katsotaan, että tuo oli aika ilkeä tuo tyyppi minulle. Ja on sanoo olemassa uskovainen. Sellainen katkeruus päällä, eikä ole irrotettu otetta menneestä. Katsokaa, nämä menneet asiat ovat semmoisia, että niitä ei koskaan saa takaisin. Niitä ei voi ottaa, niitä ei ole, mutta ei tässä ollutkaan semmoista, että ei täällä ole tällaista. Se on siellä se ikävä asia. Kysymys on vain siitä, että miten me suhtaudumme siihen. Ja tämä on se tärkeä asia huomioida. Jos vilkaiset taakse ja pikkusenkin muistuu mieleen ilkeät, jätä se. Jokainen päivä, jokainen viikko, jokainen kuukausi, jokainen vuosi vie meitä lähemmäksi Isää. Ja nämä asiat eivät ole niin isoja, että ne jättäisi minut tielle. On ikävä kyllä uskovia suurissa katkeruuksissa jättäneet kaiken. Joku ihminen on sanonut pahasti. Mutta näin me ollaan joka sekunnilla lähempänä sitä, että ollaan Isän luona. Nyt kannattaa taistella. Niin. Eräs asia. Toivo. Mitä se on? Jostakin luin sen myös toisen tulkinnan. Toivo voi olla myös, hetkinen, nyt mä oon hävittänyt sen, minne se on luottavaista odottamista. Iloista odottamista. Ja nyt meillä tämä paikka on siellä. Ja kun aina käännytään tarpeen tullen siihen, että nämä asiat menneet eivät minua saa nujertaa. Minä luotan siihen. Minulla on toivo taivaan Isän luo. Ja ikävöin sinne. Ja toivoin sitä, että syntyisi koti-ikävä. Homesick. Heavensick. Ilman koti-ikävää ei ole mielekästä olla. Ainakin pieni osa koti-ikävää pitäisi olla meillä. Se on yksi, joka vie meitä eteenpäin tällä tiellä. Auttaa meitä ajamaan rohkeasti uskon autoa. Ja sen tähden ajattelin sillä tavalla, että tässä kohtaa laulan yhden laulun, jonka ehkä olen täällä laulanut. Jatkan sitten. Ja jos joku lähtee kotiin, niin saat sakot. Tiedän, että rakastat minua. Olet sen niin hellästi näyttänyt. Siksi juuri uskon ja ikävöin. Ikävöin vuoksesi. Ikävä. Kun olin kotonani pienenä poikana, minulla oli
olin syntynyt juuri, etten muista, mutta minulla oli Hannu-niminen veli. Hannu ikävä kyllä sairasti heti syntymästään lähtien tämä syöpälajia, mikä se nyt olikaan. Ja hän kuoli 5-vuotiaana. Minä kyselin aina äidiltä, missä Hannu on? Ja äiti aiheutti minut niin, että minä aloin uskomaan, että on taivas. Hän sanoi, Hannu on taivaassa. Vaikka se oli äitille kova paikka, hän ohjasi aina minua. Se, että Hannu on siellä odottamassa meitä. Ja minulle alkoi syntymään tämmöinen taivas ikävä pikkupojasta lähtien. Ja se on aina välillä noussut pintaan. Minä olin altistunut sille. Ja sitten vielä isäni oli erityisen altistunut taivasikävälle. Hän aina muistutti ihan kaikista elämästä Jeesuksen luona. Ja sitten sisareni Raakel, jonka nämä tuntevat, Raakel Harri, joka siellä Intiassa oli. Raakel ja hyvin useasti mainitsi taivaasta isän luona olemista. Ja mä jotenkin todellakin altistuin sille pikkupojasta lähtien. Ja sen tähden mä tykkään kuulla ja laulaa ja lauluista. Myös pidän, jotka ovat taivaasta kertovia. Mutta haluan pitää jalat maassa, sydän taivaassa. No niin. Ja näin, hyvät ystävät. Haluaisin meille kaikille ripauksen ikävää, joka muistuttaa meitä. Meillä on paikka ikuisuudessa taivaallisen luona. Ja tervetuloa poteamaan tätä vaivaa. Tervetuloa elää tässä vaivassa. Se ei ole vaiva, vaan se on tärkeä asia. Ja tärkeää tässä on se, että me pysymme tiellä ja meitä ei kerran tavata vain patsaana tien vierellä. Ja palkkana on kaikkein kauhein paikka, mikä voi olla. Tällä tavalla tänään pääsiäisenäkin muistetaan, että Jeesus tuli hakemaan meitä tähän hänen seuraansa. Pelastettuina, vapautettuna ja elämään Kristuselämä. Sielun vihollinen siis syyttää tästä vielä sen verran aina, mitä sinä muka olet saanut anteeksi. Jopa vanha saarnamies, alle 100-vuotias, uskova, mikä minä pidin yhtenä kaikkein hienoimpana persoonaman äis. Hänkin viime hetkellä vielä joutui kiusaukseen. Sieluvuoden sanoi, että riittääkö muka tuo. Onneksi oli paikalla sitten kuitenkin niitä, jotka sanoo, riittää ihan varmasti. Sinä olet ajanut uskon autosi perille. Ja sen tähden, jos tuo ääni sen verran vielä kestäisi, haluaisin laulaa loppulauluksi vielä tällaisen kappaleeni, joka oli kaapissa pitkät ajat. He perille pääsivät, matkansa päättivät ja kasvot nähdessään tuon ainoan viisaan. Alaskan kentiltä, Tiibetin vuorilta matkaan lähtivät, taaksensa jättivät
kaiken. Kaikista kansoista, heimoista, kielistä ääristä, maailman tulleet he ovat. Nyt Karitsan kunniaa he laulavat, häntä he palvovat, polvilleen eteensä vaipuu Karitsan. Hei, taivaan Isä, siunatkoon teitä. Taivaan Isä odottaa sinua ja minua. Hän haluaa antaa suukon poskelesi. Siunausta pitkään meni, mutta pyydän anteeksi, en tiedä, vieläkö tällaista koskaan teen. Siunausta pääsiäiselle ja koko teidän elämälle. Älkää antako periksi. Ei sinne tien varteen.